Morjesta vaan kaikille. Mun nimi on Rike, jos joku mua ei ole nähnyt. Ette ole kyllä paljon menettänyt, jos ette ole nähnyt, mutta kiitos nyt vaan kaikille, jotka mun tälle videolle on eksynyt. Me on tämmönen yksinkertainen mies Kouvolasta, joka tykkää hyvästä ruuasta, juomasta, hienoista autoista ja hienosta meiningistä ja kaiken näköisistä kiinnostavista asioista. Kuten varmasti monet mun kanavaa jo seuranneet on tullut huomanneeksi, niin ruuan syöminen on aika lähellä mun sydäntä. Mun kanavalta löytyy paljon ruokatestejä. Tähän asti ne on ollut aika kebab-painotteisia, että mullahan on tää Testataan kaikki Kouvostoliiton kebappilat-sarja, joka alkaa olla loppusuoralla. Sitten on käynyt ihan Kouvolan Kymenlaakson ulkopuolellakin testaamassa kebabiloita ja sellaista. Niin välille ihmisen elämässä tarvii niinku semmoista vaihtelua, muutosta. Niin se on kuulkaas nyt semmoinen juttu, että se on vähän niinku sama kuin oikein hyvässä rakastelussa, niin välillä niin kuin kaipaa asennon vaihtoa. Niin aina vaaka. Tässä ruuan niin kuin syömisessäkin välillä kaipaa jotain muuta ruokaa kuin kebabia. Niin nyt me on tällä hetkellä, tai me ollaan täällä Helsingin Pihlajamäessä, jos nyt oikein muistan. Ei ainakaan paljon ohi sektoriin. Ollaan täällä. Tyttöystävä ottaa tuossa tatuointeen, niin miehän lähden tietenkin kuskiksi. Ja nyt kun ollaan täällä Helsingin päässä, täällä on vähän erilaisia mestoja kuin Kouvolan päässä, niin vähän niinku juicy burgeri. Juicy burgeri, nyt tekee mieli burgeria, hyvät ihmiset. Selvitetään, saako täältä pääkaupunkiseudulta hyvää burgeria. Tietysti me menee johonkin kuppasimpaa mestaa, mitä on, mutta katsotaan kohta, mihin minä päädyn. Mulla on tuossa pari ehdokasta mestoiksi, mitkä vois tsekata, niin katsotaan, kumman minä niistä valitsen. Niin se siirrytään tästä sitten siihen hetkeen, kun minä olen valinnut sen mesta. Niin mennään syömään. Ai että, alkaa jo rasva valuu suupieliä myöten, kun miettii. Siis nyt tuli jotenkin semmoinen, että nyt on kebab. Siis mä en tuu hylkäämään kebabia. Kebab on aina mulle niinku semmoinen sydämen asia. Ja erityisesti mä aion testata just semmoisia erilaisia kebab-mestoja. Kiitos kaikista suosituksista. Mä tuun jollain aikavälillä toteuttaa niitä. Mutta nyt kaipaa ihminen vaihtelua. Semmoinen hyvä mehukas burgeri. Niin lähetään metästään sitä. Ei kun vaan auto tulille ja no, minä otan itse asiassa ensin kyllä tuon mun matkakumppanin, koska minä olen yksin tässä autossa, mutta ihan just päästään lähteen. Jes. Morjesta, ihmiset päätyy joskus elämässään Keravalle, niin minäkin. Täältä löytyy tämmönen, tää on tämmönen hamppariketju, näitä on ainakin Lahes ja Hesas ja kaikissa isoissa kaupungeissa, sen lisäksi myös Keravalla, eli Social Burger Joint. Tätä on kehuttu, niin ehkä täällä löytyy sitten hyvää bursaa, se selvinnee. Tuolla nurkkapöydässä hävettiin ja tuolta näyttää Keravan Social Burger Jointissa tosiaan sitten. Ihan jees. Siinä on nyt ruuat. Siinä on Duncan Hills hamppari ja parmesaani ranut sekä Bronx Junior hamppari meikäläiselle ja sitten on vegan crispy no chicken hamppari parmesaani ranut ja sitten vegan no chicken bites tyttöystävälle. Ihan oli hyvän näköistä settiä kyllä. Ei siinä mitään. Aloitin tuosta pienimmästä, eli Bronx Junior hamppari. Otin sen tuohon aterian kylkeen vähän niin kuin mäkistä.
otan yleensä, jos otan vaikka Big Mac-aterian, niin jonkun siihen sivuun. 6,60 oli hinta, eli hinnalla oli siunattu kyllä tämä hamppari. Brioche, sämpylä, cheddari, juusto, ketsuppi. Naudanliha pihvi, eli hyvin basic. Tässä vähän fiilistelyä, miltä Duncan Hills. Classic-versio. Tätä on myös mass-versio, mutta tämä on classic, niin miltä se näyttää. Nams. Sitten päästiin itse pääasia, eli siihen odotettuun hamppariin. Tässä on siis Duncan Hills Classic hampurilainen, brioche sämpylä, dionaise, majoneesi, punasipuli, 100% suomalainen naudanlihapihvi, cheddarijuusto ja ketsuppi. Aika basic linjalla mennään kyllä tässäkin, mutta se ei ollenkaan menoa haittaa. 11,50 hintaa, parmesaani ranuilla 12,70. Hintaa siitä vähän rinnuksille pitää aina majoneesia saada, se kuuluu asia. Lounastarjous siis tämä hamppari plus ranut, niin 12,70. Ei siinä mitään. Tämä oli ihan onnistunut suoritus. Olisi pitänyt tilata mediumiin. Tämä tuli nyt kyllä valitettavasti kypsänä, mutta ei se mitään. Ihan silti makoisaa, tossa näette pihvin. Makoisaa. Toi oli muuten tosi hyvä toi Vege No Chicken Bites. Suosittelen niitä. Siis oikeasti tälleen ihan niin kuin puolueeton lausunto, niin ne oli sangen maistuva setti. Siinä ei ollut mitään vialla. Mut joo, minä annan tästä vielä MP:n kohta. Siinä on vielä nämä parmesan ranut ja sosiaalin oma ketsuppi siihen. Ranut oli kyllä erittäin hyvin kypsennetty ja täytyy kyllä sanoa, että toi sopi hyvin toi ketsuppi. Siinä oli semmoista pippurisuutta mukavasti, niin sopi ranujen kanssa yhteen ja parmesan juustoraaste kyllä on ihan ajaa asiansa tossa, että hyvää suorittamista ranujen osalta. Ei voi muuta sanoa kyllä, kuin hattuu nostaa. Jaahas. Sitä oltais kotio Kouvolaa päästy. Käydään vähän tää keissi nopeasti läpi. Eli tosiaan tänään teki mieli ranuu, kun oltiin tuolla Helsingin päässä ja kattelin siinä, että minkälaisia tämmösiä ihan niin sanotusti massaburgeriketjuja, tämmöstä niin kuin vähän kuitenkin fansympää, ei mitään siis Hese Mäkkäri tai BK. Niin tietysti Naughty Burger, mä oon joskus siellä käynyt, niin olisi ollut vaihtoehto, mutta ne on tuolla Burger yllättävän vaikea sanoa, Burger Lovers Finland -ryhmässä tuolla Fasessa, niin siellä on tullut esiin tämmönen paikka kuin Social Burger Joint, ja toi tyttöystävä oli käynyt Lahdessa aikaisemmin heidän ravintolassa, oli tykännyt. Heillä on siis kaksi ravintolaa Helsingissä, yksi Keravalla, yksi Lahdessa, sitten Oulu, Porvoo, Tampere ja Vaasa, eli alkaa olla kyllä ihan suurehko ketju kyllä, niin mä ajattelin, että annetaan tälle sitten mahdollisuus, että minkälaista bursaa täällä olisi. Mä en ole kovin kokenut burgereiden syöjä, täytyy sanoa. Siis nyt puhutaan tosiaan muista burgereista kuin Hese, Mäkki tai BK, että ihan tämmöisistä oikeista hampurilaisista, niin en voi sanoa olevani mikään veteraani, toisin kuin ehkä kebabissa voin sanoa, että on jonkinnäköinen veteraani kyllä jo, mutta hamppareissa en sitä ole. Tykkään kyllä äärimmäisen paljon hamppareista ja olen ajatellut, että voisi vähän laajentaa tätä niin kuin testausrepertuaaria. Ja ehdottomasti on kyllä menossa tuossa kesällä
varmasti, kun sinne päin on menoja, niin tuonne uudestaan tuonne Hämeenlinnaan, paljon kehuttuun tuonne Linnan burgeriin, joka on niin kuin ihan saanut eeppisen aseman, että varmaan testaa nyt jonkun eri hampparin. Linnanburgerista löytyy testi, mutta se oli vähän hämysissä meiningeissä, vähän hämyiseen aikaan, niin täytyy kyllä ehdottomasti käydä tuossa kesällä testaamassa jotain uutta, vähän ottaa tuolta Fasesta ja teiltä, arvon rakkaat katselijat, niin vähän tipsejä. Laittakaa myös muita tipsejä. Mut joo, tää nyt rönsys. Social Burger Joint. Ja siellä lähdettiin rakentamaan tätä asiaa, että bursaa pitäisi saada. Lounasburgerina oli tämmöinen Duncan Hills, josta kaksi eri vaihtoehtoa, Classic ja Smash. Smash on siis tää hypetetty juttu nytten. Kaikkialla on vaan, että smash. Mut mä lähdin silti tähän Classic-vaihtoehtoon, jossa on tosiaan brioche-sämpylä, Dijonnaise, punasipuli, sit on naudanlihapihvi, joka on 100% suomalaista, cheddaria ja ketsuppia. Se oli kyllä hyvä, siinä oli niin kuin, se ei räjäyttänyt mun tajuntaa, mut siinä oli niin kuin oivat. Siis se liha, se olisi voinut olla kyllä medium, mutta liha oli silti äärimmäisen maukasta, mehukasta, juicia. Ei tullut semmoinen kengänpohjaolo, vaikka olikin kypsähköä. Kiva hiilen aromi siinä pihvissä. Mä tykkäsin, jos näin niin kuin muuten makumaailmasta, niin toi heidän ketsuppi aika voimakkaasti tuli minusta läpi siellä. Vähän tuota majoneesia. Ihan semmonen, siis joku siitä puuttu siitä makumaailmasta, että se ei ollut niinku semmonen napakymppi, että pientä pippurisuutta oli, pientä kirpsakkuutta. Mut joku siinä oli. Mä sanoisin, että hamppari oli kyllä semmonen 3,5. Perushyvä. Sitten mä otin siihen kylkeen tuon tosiaan Bronx Junior, heidän yksi tuota tunnetuimmistaan tämä Bronx Smash. Mähän alkoi kaduttaa, että en ottanut tuota Smashia, mutta ehkä joskus sitten, vaikka Lahes kävisi, niin tuota, siellä toi Smash. Tämä Juniori 6,60. Vähän ehkä turha ostos. Tässä on brioche-sämpylä, cheddari, ketsuppi ja naudanliha pihvi. Siinä ei mikään muu maistunut kuin ketsuppi. Mä voisin sanoa, että oikeesti mäkkärin tuplajuusto hakkaa melkein ton, täytyy sanoa. Mutta varmasti tää ajaa asiansa lapsiperheille, jos junnut tulee syömään, niin kyllä varmasti maistuu. Mut näin niin kun mun näkökulmasta, niin tää oli kyllä aika semmonen 2/5 kamaa, että aika mitään sanomaton. Kyllähän siinäkin syötävää toki oli. Tosiaan toi lounas burgeri oli 11,50 ja ateria 12,70, niin kuin sanoin. Kuulemma toi vegan crispy no chicken oli hyvä, että pihvi 5/5, mutta muut ainesosat vähän laski, että semmonen joku 3/4 väliin about. Toi vegan no chicken bites oli äärimmäisen hyvä, jopa mun mielestä. Siinä oli toi rosmariini valkosipuli dippi, niin se kyllä toimii, että sitä kannattaa rohkeasti kokeilla uusia asioita. Se oli hyvä. Pieni miinus, ettei ollut normikokista. Mä olisin halunnut normikokista. Fantan otin sitten. Näköjään täällä on ihan bisseekin. Ei tunnu kattoneeksi, mutta täällä on RPSn The Lizard neipaa. 8,5 € pullo, ainakin tää netissä, mutta en tiedä siitä, mutta yleisvaikutelma, henkilökunta tosi kohteliasta, paikat siistit, viihtyiset, siinä ei mitään, kaikki sinänsä toimi, että kokonaisarvosana kyllä varmasti siinä 3 ja 4 nelosen välissä, varmasti heiltä
löytyy repertuaarista ehkä vielä paljon makoisempiakin hamppareita, mutta nyt tällä kertaa mentiin näillä, että tästä on hyvä lähteä uusia tuttavuuksia kohti ja toteutellaan näitä testejä. Silloin tällöin en lupaa mitään aikatauluja. Siinä on aikataululliset ja taloudelliset rajoitteet, jotka estää tiiviimmän videoiden teon. Että toki jos tekisin tätä ammatikseni ja saisin tästä ihan kunnon palkkaa, niin tätä voisi tehdä vaikka joka päivä, mutta nyt näitä tulee aina silloin tällöin. Mutta oli kiva tehdä tämä testi ja kiva, jos katsoitte tämän mun videon ja me nähdään taas. Kiitos, jos joku tilasi mun kanavan, niin suuri kiitos. Arvostan teitä kaikkia. Kiitos, hyvää yötä. Moi moi.